Taiteen merkitys. Ehkä se voisi olla joku semmoinen, että se niin kuin paljastaisi maailmalle, missä mennään. Tai yhteiskunnan kulloisellekin ajalle. En mä tiedä. Voi myös olla ihan semmoista melko merkityksetöntä taidetta, mikä on silti ihan hyvä. Et sitä on ihan kiva katsoa. Tulee hyvälle tuulelle. Tai siis silmä lepää. Eikö se silmä lepää sanontakin tule siitä, että et niinku toi verkko tai joku mikä lie kalvo silmässä, niin se lepää silloin, kun katsoo tosi kauas. Ja sen takia maisemataulut vissiin aikoinaan oli suosittuja, kun niissä niinku mukamassa katsottiin kauas. Ja silmä lepäsi sitten tämmöisessä maalauksessa. Eikä jossain maisemamaalauksissa ei niissä ole niinku välttämättä hirveän suurta merkitystä, kun leputtaa jotain kalvoa. Kun nyt kerran täällä maailmassa ollaan, niin pitää tehdä jotain semmoista, mistä nauttii ja mistä saa itse jotain. Niin miksei sitten tekisi vaikka taidetta, koska mä nautin sitä älyttömästi. Että tästähän saa sen kuvan, ja se kuva on ihan oikea, että mä teen itteni varten taidetta. Että se on todella suuri bonus sitten, jos muut ihmiset sen kokee myös jotenkin. Vaikka nyt merkityksellisenä sitten. Kampanjan teoksen mä tein oikeastaan sen takia, että se lause, mikä mulle tuli, niin mä jotenkin se lause tuntui niin semmoiselta, se oli niinku absurdi lause mun mielestä. Tai se oli semmoista niinku sanojen pyörittelyä. Niin sit mä halusin tehdä semmoisen, missä pyöritellään sit sanoja. Ja katsoa, toimiiko. Osa niistä toimii tosi hyvin.